Mä löysin hiljattain varastosta kukkamekon, jota mä oon käyttänyt viimeksi joskus 14-vuotiaana. Mä muistan vielä hyvin sen syyn, miksi mä lakkasin käyttämästä sitä. Joku nimitti mua kukkaistytöksi ja en tiedä, oliko se tarkoitettu negatiivisena kommenttina vai ei, mutta se sai mut tuntemaan kuitenkin, että kukkaistyttö on jotain ei-toivottavaa, jotain mitä mä en sitten enää halunnut olla. Mutta syy siihen, että mä olen säilyttänyt tämän mekon niin pitkään, on ehkä se, että jollain tavalla se kukkaistytön rooli oli ehkä kaikkein eniten lähellä sitä, mitä mä oikeasti olen. Vaikka mä vuosia yritin sopeutua muiden ihmisten odotuksiin ja joihinkin muihin rooleihin, viime vuosina mä olen alkanut taas ymmärtää, että se kukkaistyttö ei ehkä ollut mikään kovin kaukana siitä, mitä mä sisimmässäni olen. Ja tämän videon aiheena on nyt se, että miten olla aidosti oma itsensä, miten oppia arvostamaan niitä puolia itsessä, jotka ei välttämättä ensi ajatuksella itsestä tunnu sellaisilta, että niissä olisi mitään arvostettavaa tai että ne olisi hyviä puolia. Ensimmäinen oivallus on se, että ei voi miellyttää kaikkia muita, koska meitä ihmisiä on tosi paljon erilaisia ja siinä vaan ikään kuin solmii itsensä sellaiselle kamalalle mutkalle, jossa on hirvittävän hankala olla, jos yrittää aina miellyttää vaan muita. Ja sellainen ihminen on myös aika rasittavaa seuraa, joka yrittää aina jotenkin peesata muita ja olla niin kuin muiden mielipiteiden armoilla. Tietenkin tällaisessa käytöksessä on taustalla huono itseluottamus. Ei oikein osaa arvostaa itseään sellaisena kuin on ja on jotenkin peloissaan, että jos mä nyt paljastan sen mun todellisen minäni kaikille, niin mitä jos ne ei tykkääkään siitä? Mitä jos ne on sitä mieltä, että toi sun todellinen minä on ihan tosi tylsä tai ärsyttävä tai epämielenkiintoinen. Jos itsestä tuntuu, että on jotenkin vääränlainen, niin on silloin hirveän vaikea uskaltaa olla sellainen kuin oikeasti on, koska olemalla aito oma itsensä saattaa itsensä semmoiseen haavoittuvaiseen asemaan. Jotenkin mua on auttanut olemaan enemmän oma itseni se, että mä olen ymmärtänyt, että siellä taustalla on se pelko, torjutuksi tulemisen pelko ja tavallaan myös sen tajuaminen, että meillä kaikilla on se sama. Ei se kenellekään ole helppoa paljastaa omaa sisintään. Toinen oivallus on ollut se, että kaikkien ihmisten ei tarvitse pitää musta, koska enhän mäkään pidä kaikista ihmisistä. Ja niin se vaan menee. Kaikki ihmiset tässä maailmassa ei ole mua varten. Kaikki asiat tässä maailmassa ei ole mua varten. Ja kaikkia ihmisiä on mahdoton miellyttää myös siksi, että eihän me tiedetä tarkkaan, että mitä ne muut ihmiset ajattelee tai mitä ne haluaa. Se on aika pitkälti sellaista arvailua oman pään sisällä, mitä kuvittelee muiden ihmisen susta ajattelevan tai haluavan. Joten siinä on sellainen riski, että jää ikään kuin sen oman mielensä vangiksi. Alkaa tehdä vaan sitä, mitä kuvittelee muiden haluavan. Jos mietitään vaikka ystävien hankintaa, niin haluanko mä paljon elämääni sellaisia ihmisiä, jotka nyt vaan on joitakin ihmisiä, jotka hengailee mun kanssa, vai haluanko mä sellaisia ihmisiä, jotka aidosti arvostaa mua, jotka aidosti näkee mut sellaisena kuin mä olen. Mä ainakin ajattelen, että on niin kuin arvokkaampaa olla oma itsensä ja vaikka sitten olisi yksin kuin se, että esittää jotain ja on hirveän laaja tuttava piiri, joista kukaan ei oikeasti ole mikään läheinen ystävä, joka edes pitäisi susta todella. Kolmas oivallus on se, että mitkään asiat tai ominaisuudet tai luonteenpiirteet ei ole jotenkin automaattisesti hyviä tai huonoja, vaan
ne on sitä, millaisena sä itse ne näet. Esimerkiksi mulla on ollut sellaisia ajatuksia, että onko tässä maailmassa paikkaa tällaiselle herkälle taivaanrannan maalarille, joka tällä hetkellä on tilanteessa, että väsyy helposti, ei pysty ihan kaikkeen samaan mitä jotkut muut. Mutta sitten mä olen päättänyt kääntää ne voitoksi niin, että mä olenkin alkanut nähdä rikkautena sen, että mulla on sellaisia kokemuksia, mitä mulla on. Mä olen käynyt sellaisia vaikeuksia läpi, mitä kaikki muut ei ole käynyt. Sen sijaan, että ne olisi joku kauhea taakka tai joku surun aihe, mä olen ajatellut, että ne on mulle sellainen voimavara. Jos mä olen käynyt jotain vaikeuksia läpi, niin ehkä se antaa mulle jonkinlaista perspektiiviä. Mä näen asiat vähän eri tavalla. Ehkä mun on helpompi mun omien kokemusten perusteella ymmärtää muita. Ja se on oikeastaan myös syy siihen, tai yksi niistä syistä, miksi mä olen alkanut tehdä näitä videoita. Että mä en halua työntää niitä mun ominaisuuksia, kuten se, että mä olen sairastunut uupumukseen ja mulla on ollut jotain muita vastaavia ongelmia. Mä en halua, että ne on mikään häpeällinen salaisuus, jota mä säilön jossain piilossa kaikilta ja yritän esittää jotain muuta kuin mitä mä oikeasti tällä hetkellä oon. Se, että mä olen alkanut puhua niistä täällä YouTubessa, on mulle se keino, että mä olen alkanut nähdä ne rikkautena, sellaisena, mikä on mun elämässä nyt sattunut käymään ja jonka mä voin kääntää voitoksi. Ja tää on ollut mulle tosi iso juttu. Enkä mä tarkoita, että kaikkien ihmisten tarvitsisi välttämättä puhua asioistaan muille tai kertoa niistä varsinkaan missään videoilla, mutta jotenkin se asenne, että ne asiat, joita mun elämässä on, ne ominaisuudet, joita mulla on, ne voi olla siunauksia, ne ei ole välttämättä huono juttu. Mutta melkein mistä tahansa voi mun mielestä tehdä voittajan ominaisuuksia, jos ne alkaa nähdä sillä tavalla. Sitten vielä 4. oivallus. Helposti tällainen, niin kuin millainen nyt on minun todellinen minä ja kaikki tämmöinen pohdiskelu, se saattaa kuulostaa semmoiselta vähän oman navan kaivelulta. Ja sitä se tietysti mielessä onkin. Ja mun mielestä siis oman itsensä tutkiskelu ei ole mitenkään huono asia, vaan mitä paremmin itsensä tuntee, niin sitä helpompaa jotenkin elämä on, kun tietää ne omat vahvuutensa ja heikkoutensa ja osaa jotenkin realistisesti suhtautua niihin. Mutta mun mielestä tässä on niin kuin hyvin vahvana mulla itsellä ainakin ollut myös se puoli, että kun mä tunnen itseni ja tiedän mitkä on ne mun vahvuudet ja heikkoudet, niin sitä paremmin mä pystyn antamaan jotain muille, tälle muulle maailmalle. Eli ei ole kyse vaan siitä, että mitä voit itse saada maailmalta, vaan mitä voit antaa sille. Nyt lopuksi vielä sellainen ilmoitusluontoinen asia tässä. Kesä alkaa olla aika pitkällä ja musta tuntuu, että mä en ehkä pysty ihan tätä julkaisutahtia pitämään. Mähän olen julkaissut näitä videoita noin 10 päivän välein ja se on ollut sellainen ihan mahdollinen tahti. Mutta nyt mun lapset on kesälomalla ja tässä on kaikenlaista ihanaa kesätouhua, sukulointia ja mökkireissuja ja muita. Ja mä en halua, että näistä videoista tulee mikään taakka, että mun pitää sitten väkisin niitä vääntää omaan jaksamiseni äärirajoilla. Joten jos tässä kesän aikana ei videoita ilmesty yhtä tiheään kuin aikaisemmin, niin älä huolestu. Mä vaan otan täällä rennosti, nautin kesästä ja palaan sitten näiden pariin taas vähän syksympänä. Toivon, että säkin teet samoin, eli otat rennosti, nautit kesästä. Ja eipä muuta kuin kiitoksia taas, että katsoit videon. Muista pitää huolta itsestäsi. Jätä kommentti, jos siltä tuntuu. Ota kanava seurantaan. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!